Tervetuloa Mining Race rekisteröintiohjeisiin. Aloitetaan muutamalla helpolla askeleella. Lataa ensin Mining Race sovellus sovelluskaupasta ja käynnistä se laitteellasi. Sinut toivottaa tervetulleeksi käyttäjäystävällinen aloitusnäyttö. Paina Create New Wallet ja syötä tietosi, kuten nimi, sähköposti, sijainti ja matkapuhelinnumero. Luo sen jälkeen turvallinen salasana, syötä se uudelleen vahvistusta varten ja rastita kaikki valintaruudut hyväksyäksesi käyttöehdot. Nämä 12 palautussanaa ovat erittäin tärkeitä. Ne ovat ainoa tapa palauttaa tilisi, jos mobiililaitteesi katoaa tai vaihdetaan. Näiden sanojen menettäminen tarkoittaa varojesi menettämistä. Kirjoita ne muistiin paperille ja säilytä ne erittäin turvallisessa paikassa. Seuraavaksi sinua pyydetään syöttämään 3 puuttuvaa sanaa oikeisiin kohtiin. Varmista, että käytät oikeita isoja ja pieniä kirjaimia. Seuraavaksi aktivoi tilisi. Aktivointisähköposti lähetetään rekisteröityyn sähköpostiosoitteeseesi. Avaa sähköposti ja napsauta Activate your account vahvistaaksesi rekisteröintisi. Aktivoinnin jälkeen palaa sovellukseen ja kirjaudu sisään rekisteröidyllä sähköpostiosoitteellasi ja salasanallasi. Paina Next ja syötä uudelleen 12 palautussanaasi varmistaaksesi pääsysi. Sen jälkeen napsauta Next ja sitten Continue. Napsauta nyt Join the Mining Race. Valitse haluamasi tilauspaketti. Jos sinulla on suosittelulinkki, liitä se annettuun kenttään ja napsauta Submit. Valitse kaivostoimintavaihtoehto. Voit valita Stable Mining ja Speed Mining Cards vaihtoehtojen välillä mieltymystesi mukaan. Valitse haluamasi määrä kaivoskortteja napsauttamalla pluspainiketta. Kun olet valinnut kaivospakettisi, jatka maksuvaiheeseen. Jos sinulla on alennuskoodi, syötä se ennen jatkamista. Valitse maksutapasi fiat-maksu luottokortilla tai kryptovaluuttamaksu, jos se on saatavilla lompakossasi. Syötä vaaditut laskutustiedot, kuten etunimi, sukunimi, sähköposti, matkapuhelinnumero, maa, kaupunki ja osoite. Tarkista vuosittaisen tilauksesi lasku ja vahvista korttien määrä. Jos kaikki tiedot ovat oikein, rastita hyväksyntäruutu ja napsauta Pay for Order. Syötä korttitietosi ja napsauta Pay Now. Jos olet Saudi-Arabiassa, voit myös maksaa STC Pay tai Your Pay-palveluilla. Voit nyt myös ryhtyä promoottoriksi. Napsauta Become Promoter aloitusnäytössä. Lue lisätiedot Iconex Rewards-ohjelmasta. Rastita molemmat hyväksyntäruudut ja napsauta I agree suorittaaksesi prosessin loppuun. Onnittelut! Olet nyt onnistuneesti rekisteröitynyt Mining Race-alustalle ja olet valmis aloittamaan kaivosmatkasi.